tuo vihreä merkki tuonne vasempaan jaakkoon. Jos tää lukema menee alle 20 tai toi alkaa pienemmän, niin sano mulle sitten. No. Koska sit se kuvan tarkkuus menee huonoksi. No mikä oli? 20. Toi. Nyt se nousi 20, eli 20 tai 25 se yleensä on. Mutta se menee alle 20, niin sanoo mulle. Joo. Puoliajalla ei katka. Joo.
Yeah!
Thank you.
No joo, se nyt on.